Minun nimeni on Mikael Junell ja minä toimin täällä niin kuin henkilöstöpäällikkönä ja sitten vastuu on myös meidän johtamisjärjestelmä. Eli olen mukana myös sitten nyt rakentamassa tämä meidän sertifiointi ja Pro24 johtamisjärjestelmää. Suurin hyöty Protectin ohjelmasta on ollut se, että me ollaan saatu kaikki dokumentit yhteen paikkaan ja järjestelmän kautta tehdään kaikki ilmoitukset. Aikaisemmin meillä oli kaikki Excelissä taas. Ja nyt sitä Protectin ohjelman kautta niin saamme myös sitten se seurantaa, että siellä on se vastuuhenkilö, siellä on se deadline ja sitten on se dokumentaatio. Ja myös, että tulee ne muistutukset järjestelmän kautta, niin auttaa paljon. Kuljettajilla on erittäin helppo nykyään sitten tekee nämä ilmoitukset, että kaikki meidän linja-autokuljettajat, kun ne on maantiellä, heti kun ne pysähtyy, niin ne voi ottaa kuvia ja voi tehdä sitten se ilmoitus ihan mistä vaan. Voi antaa parannusehdotuksia, mitä koskee joku linja-autovuoro esimerkiksi. Et siitä on tullut niin paljon hyötyä, kun se toimii reaaliajassa. Ja sitten me emme enää ole riippuvaisia paikasta, että missä sä olet. Ja myös meidän isot asiakkaat vaativat, että meillä on johtamisjärjestelmää. Et siitä se sitten alkoi, että jonkun verran oli se asiakastoive ja vaatimus, mutta sitten todettiin, että nyt kun tullaan tästä ympäristössä, missä on ollut monta eri pientä linja-autoyhtiötä, nyt pitää rakentaa kokonaan uusi kulttuuri ja johtamisjärjestelmää. Nykyään Pro on käytössä kaikilla, eli kuljettajat käyttävät sitten se Proon suoralinkki, jonka kautta he pääsevät siihen omaan työpöytään, pääsevät tekemään kaikki ilmoitukset ja seuraamaan se käsittely. Ja meillä on sellainen kick-off-päivä, mihin on kutsuttu kaikki vakituiset työntekijät. Et jos on joku keikkakuski ja hän ajaa vaan joku urheiluseura täällä Pohjanmaalla, niin sitten hän tarvitsee vaan sen tilausajon kotimaan perehdytyksen. Ja se tulee olemaan se hyvä puoli, että siellä on niin kuin se on rakennettu niin, että on eri osa-alueet ja sitten kerralla ei tarvitse käydä kaikki läpi. SK Protectin kanssa on ollut erittäin helppo tehdä yhteistyötä. Me olemme saaneet erittäin paljon käytännön apua ja just osaaminen on ollut meille elintärkeää, että me saimme näin lyhyessä ajassa rakennettu tämä johtamisjärjestelmä. Et siitä on ollut erittäin paljon apua, että kun meillä ei ollut sitä osaamista, niin sitten jos me olisimme aloittaneet ihan nollasta, niin ei koskaan olisimme päässeet sitten puolessa vuodessa maaliin.